Nyt katsotaan kuinka hienosti meillä näkyy uudessa Active Target XL:ssä pilkit eri etäisyyksillä meidän anturista. Tässä mulla on anturireijässä ihan perinteinen mormyska pieni. Se näkyy siellä kun mä sitä nostan. Ja sitten käydään katsoa miten toi näkyy seuraava. Siellä on pystypilkki ja mormyska siellä alla. Tässä on pystypilkki ja mormyska. Tässä meillä on jiki ja jikipää. Se näkyy kun sitä nostaa. Täällä 10 metrin päässä meillä on pieni ahventasuri. Se on siellä. Ja sitten täällä on kauimpana meillä on 15 metrin päässä samanmoinen tommonen tasuri. Ja sitä pystyy nostamaan täältä. Äskeiset kuvat on luonut Lourasin uusi markkinat mullistava Active Target 2 XL-anturi. Ja se näyttää tältä.